4 ja 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, kiinni, more, kiinni, more, kiinni, kiinni, more, alt läpi, käy potkuun, alla, hyppää, harkki, ylä, keert ja lök, noin, kokku, pau, pau, käy läpi, vähän älystyttää, teet pyörä, kannetta, voit rinteet alla, käy ylös, pyörä, mutta tehdä koko, kyllä, läpi, syvästä, pää ja pois, taha, pyörä, käy levi, sammu, pois, käy ylhäällä pois, syvä sisään, kiire, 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 takaa. Läpi, ylä, pois, pois. Pois, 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 pois. Sitten takas läpi, parempi, ylä, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4. Aina.